Nyt mä tuon teille Dominationia matsin Vakantista. Ja tääkin on kodineuvo, niin kuin varmaan näistä grafiikoista näette. Tää on vähän kesken matsi tultu tää peliin mukaan. Koska sattumoin sinne nyt päässyt tähän pelin mukaan varmaan auttaa. Ja siitä saan yhden tapon. Sitten onkin aivan älyhoilu paikkoihin Claymoret. Niinku ne. Mene laittaa heille keskelle. No mistä lensi toi taartikka? No niin, toi oli tällainen Jagapulla. No niin, miksikö nyt sitä? No niin, just tollanen niinku seuraa oikein tonne noin. Niin. Kyllä sen selästä se kaveri kun kaverikin saa, no se on kyllä totta ikävä kyllä. Mutta ei tää peli kyllä näin toimi, että kaikki hiiviskelee täällä jossain aivan lopussa eikä kämppää ei tuu koskaan piilosta pois, vaan niinku jatkaa vaan sitä mihin on tottunut. No niin, just näin. Mä alan käyttää tätä AK-47 uutta tässä. Tää on jotenkin aina sellainen turvallinen tässä pelissä. Kun tässä on steady aim, stopping powerit. Sitten tässä on vielä tää silu, niin sit tää ei heilu melkein yhtään tää tähtäin kun täällä on. Nyt mä sain sen tapon noin. Hienosti, kyllä. Joka tappo koko matsissa. 20 pistettä tää. 11. Mitä hittoa niin on tästä? No vaan tuplapuolikseja. No kato nyt, ei huomaa. Taas vaan 2 mä oon niinku nyt 12 plussilla ja käytän vieläkin samaa asetta, en jaksa vaihtaa sitä miksikään muuksi, koska eihän se asia silloinkaan miksikään muuksi. No niin varmaan. Varmaan toi saa snipulla totta noin. Toi ei ollut yhtään hieno, toi oli aivan ruma tappu. Niin ruma tappu kun ole voi. Paska pelaaja. Täys huono. Ei osaa pelata. Epärehellinen ihminen. Ei uskalla pelata. Ei oo tahtoa pelata. Ei vaan löydy. Tahtoa pelata. Sit sai. Pystyy vaan iskee tuosta noin. Pystyy iskee 2 striikkiä sitten selästä tullaan. Just tällaisia niinku. Just tollanen hardscope niinku. Hardscope niinku oppii äiti, sanotaan näin. Että ottakaa siitä mallia sitten kun aloitatte hardscopea. Se oli aika nättiä autoja rääty. Kimmotan tosta katosta hämeen vaan niinku. Sellainen perustappo, että täällä on nyt sellainen 5 8. Niin varmastikin, että varmastikin tuossa tulee tappoja ja mennään vähän niinku sellaista. No varmasti tuo puukottaa minulle joku saakeli kommando. Ja sitten otetaan toinen niinku
Se on niinku tollanen aamupala sanotaan näin. Ja just toi on noobi! Sonic Boom ja Extreme Controlaisin noobi. Se on sitten noobien äiti niinku. Kunnon äiti. No niin juuri, taas kato. Taas aina toissa sama niinku, sama laulu aina soi. Tullaan selästä. Se on ruko tappo. Se ei ole edes tappo. Ja nyt toikin. Sanoiko, ei. Ja nyt kato, nuubi, Barretti. Saanut sen vielä raiskailee se tolleen noin. Kato nyt, Barret raiskaaja. Eihän se osaa pelata. Ja käyttää aivan vääriä perkkejä kyllä Vix-koppaamiseen. Vix-koppaamisessa pitää olla aivan täysin eri perkit. Saatiin tosta toi pois. Ja sitten sitten vielä taas selästä. Yllätys, selästä ammutaan. On suuri yllätys, että selästä ammutaan ihminen. Tää nyt oli vähän tällainen huono matsi. 8 tappoa 15 kuolemaa, tää on vähän huono. Ja taas niinku Barretti. Taas sama äijä, niinku käyttää aivan vääriä perkkejä. Aivan väärin koko asetta, ei tolleen sitä saa käyttää. Se on sama kuin mä laittaisin pöksyt vääritä päälle. Niin. Ja taas noi rikko niinku sääntöjä. No on niinku noobei, no ei osaa pelata. Niinku aina selkää, sit sai silti 2. Ja varmaan tuli joku kommando, näet sä mitä kommando? Noinko iso reitsi nilonen, en usko ihan. Ja sitten tosta näit nenän edestä ammumisen, nyt tullaan tohon nenän eteen ja ammuttaa. Just näet mä inhoon. Nyt mä alan käymään vähän kuuman, jotenka vähän rentoudutaan ja... No, mitä? Just tollaset, niin se on just tolla perus noobi. Hardskopaaja. Just noit mä inhoan yli kaiken. Sinne meni se äijä ainakin. Nyt ei oo ainakaan yhtään äijää hetkeä pelissä. Siitä lähtee kans toinen äijä, joka käyttää AK-47, joka on kans aika ruma ase. Tai no ei se ruma ase oo. Ei se kyllä mikään hienokaan ase on. Nyt mä saan UAVn. Käytänkö heti? En. Mä odotan vielä vähän aikaa. Kattelen vähän ympärilläni, että mistä niitä vihollisia oikein on ja sieltä se. Nyt on 13.21, nyt on ihan hyvä. Ja UAV käyttää ennen pelin loppua, se on tässä moro!